päivää. Arvo niin tosikkoja. 2-0, Urberata Silvonen, Peugeot 206. Ranskatar laitetaan matkaan. Vielä 1-0 sitten reitille ennen kuin päästään käsiksi itse asiaan ja laittamaan todeteolla käyntiin sitten Jari-Pekka Ralli vuosimallia 2018. Varmistanut ja häntä ei. Toista matkaa selkeä suunnitetaan tuonne Marjoniemen suuntaan, jossa on ensimmäinen EK Nikkaroisten suunnalla sitten liikenteeseen. Tervetuloa vaan Ralli Viiteen pariin. Mutta sieltä nyt sitten ralli käyntiin autokunta numero 1. Ralli nuorten SM-pisteissä kakkosena Tommi Haaman, katturinaan Henri Huittinen Koillissavon urheiluautoilijoista Citroen C2. Ja saavutuksista mainittakoon, että Pohjola Ralli luokka voitto löytyy taskusta. Yhteistyökumppanina Hanko Suusi Kuljetus Tökkönen Oy, Halli Miet Oy, AM Koneistus, Suomen suora mainonta, Lehti Kankaan Atte, Huittinen Pistetti, Auttava Hattikainen Citroen, Timanttinen Saade. Täällä on sponsoreita kuin Kivi Räikkönen. Tähän on autoa vielä mahtuisin, mutta toisaalta jos on nuorten SM-pisteissä kakkosena, niin tarkoittaa sitä, että kyllä ei tarvitse paljon sponsoreita kysellä. Kyllä ne tulee ovista ja ikkunoista sisään. Näin, siinä siis numero 1 matkaan. Autokunta numero 2. Rallin nuorten SM-pisteissä kolmantena ja käy kovasti kamppailua äsken matkaan lähteneen Tommi Haamanin kanssa tuosta kakkostilasta. Henri Jäppinen, katturinaan Kimmo Pakkala, Petäjäveden ohjelma-autoilijat ja otetaan totta kai fokus. Joo, ja fokuksessa kyljessäkin voi lukea muun muassa yhteistyökumppaneita, muun muotityön Jauhiainen, KS Suomen KH-kustitus, vanha maamies. Vetää Petäjäveden tähti Kius ja Petko Puuha. Ja katsotaan nyt sitten vielä, että oliko auto minkälaisessa kunnossa lähtiessä ja viiden jälkeen nähdään, että missä kunnossa se tulee takaisin. Ja autokunta numero 3. Niklas Heino, Kouvolan seudun autourheilijat, katsurinaan Ari-Matti Rikkinen, Lappeenranta Rally Team ry ja Toyota Jariksella startaa. Saavutuksista mainittakoon kuljetustuuri ralli 3. sija ja voitoksi on tässä rallissa asetettu tavoite, eli ihan oikealla asialla tänne on lähdetty. Yhteistyökumppaneina muun muassa 10. normipuolto, YKK Tuulilla ja Omex Oy. Ja tässä mitalia on kuskit tässä metsästämässä, ei muuta kuin pystyä reissuun. Niin, Seino on Rallinorten SM-pisteessä tällä hetkellä neljäntenä. Ja ero tuohon kolmossijaan on 9 pistettä. Ja samoissa pisteissä nyt sitten äskenmatkalla lähteneen Heinon kanssa on seuraavana lähdössä oleva Riku Ristilä. Laihian urheiluautoilija, autokunta numero 4. Ja hänellä kartturinaan sitten Joonas Lehtola, minikään vaihan urheiluautoilijat ja Honda Civicillä lähtevät matkaan. Ja saavutukset. Auto on viivalla laajan kaadon jälkeen, eli siellä on ikään kuin testattu auton kattoominaisuuksia maan tasosta. Yhteistyökumppaneina traktorin urakointi J. Ristilä, Laihia, Rengas Vesta, design.net ja konevuolto Marander. Mikäli auto on yhtään kuvaa vedetty, niin hyvän kuntoon ovat kyllä laittaneet, ei näkynyt naarmuakaan tuossa pirssissä. Neljä autoa laitettu matkaan, enää 104 jäljellä. 108 autokuntaa tänään siis starttaamassa. Ja seuraavana autokunta numero 5, Petteri Jäppinen,
Riihimäen urheiluautoilijat ja samasta seurasta kartturi Marko Räty ja Altara Alfa Romeo 147. Ja tavoitteena nuorten luokan 3 joukossa. Eikö sitten ihan tässä rallissa, koska näyttää olla jo pikkuisen matkaa, mutta yhteistyökumppaneita Koatil Oy, meistä veljet yleisölle viihdettä ja RTE Motorsport. Ja muuta mainittavaa kaikille oikein hyvää ja turvallista rallipäivää haluaa tämä autokulta tulevuttaa. Kiitos samoin, hyvää rallia sulle! Ja numero 6, Valle Pajuoja. Lailian urheiluautoilijat, kartturinaan Jeremia Salmäki, Pohjankyrön urheiluautoilijat ja autona aina niin luotettava Renault Megane. Hyvää lailia, ja autokunta ilmoittaa vaatimattomasti tavoitteekseen voiton. Sitä tässä lähdetään tavoittelemaan. Yhdessä kumppaneet jatkuu muassa Taro, Lailia, Tili, Palvelu, Rengas, Vesta, Raitaa, Pistetti, MVI Tekniikka, Paasa, Puisto, Kuopio Oy, Lui Teräs, Mäkinen, Kyrönmaan, LVI, Finn, Poni, Pohjanmaan, Kuorma-autokeskus, Tätsy, Alanen Group, Taksi, Taksi, Teen ja niin päin pois. Nämä pitäisi autot lähettää 5 minuutin välein matkaa, että ei tässä luettelemaan kaikki sportoit. Ainakin Vallella oli sen verran runsaasti. Autokunta numero 7, Niko Ahola. Kokkolan urheiluautoilijoista ja kartturina sitten Kuopion urheiluautoilijoista Jyri Räsänen autona Toyota Corolla G6. Yhteistyökumppaneina Kukkaharjun Kilpi, Tuuna Tek ja Jukan Lasipalvelu. Minulla tulee muuten ensimmäinen kuljettaja, joka ilmoittaa sponsoreiksi oman lompakon tai vanhempien lompakon. Niitähän on aika paljon yleensä. Järjestelmä rallissa matkaa on lähdet. Kyllä jos yli 100 autokuntaa lähtee, niin kyllä siitä ainakin 10 sellainen huoli töitä, mutta ilmoitamme heti, kun tämän näin menee. Keski-Karjalan urheiluautoilija ja saman seuran Jani Lahtinen sitten lukee nuotteja Suzuki Swift Sportilla matkaa lähdetään ja pikkasen on vähän tasoteltu takanurkkaa näin. Joo, mutta täällä saavutuksissa vastaavasti sanotaan näin, että kaikki startatut rallit on ajettu maaliin. Hieman ehkä kulmat rutussa, mutta hienostihan tuolla mennyt. Suoraan Kymppiin. No niin, ja Kympissä on äsken mainitut kaikki startatut rallit on ajettu maaliin täällä kuluttajat sekoilee, mutta Mutta nyt Eeta Lahtinen oli äsken tuo autokunta numero 8, nyt autokunta numero 10, Leevi Helander Riihimäen urheiluautoilijoista. Ja Riihimäen urheiluautoilijoiden Antti Nordström sitten kartturina. Ja autona heillä Audi A3. Ja saavutuksesta Netbaron Mäntsälä-rallin luokka voittava, rallin oli luokka 2 ja tavoitteena maaliin 7 joukossa. Yhteistyökumppaneena kuljetusliikkeen Jouni Mäkinen, Puuhakas, Paja ja Varalta, Teemu. Ei muuta kuin painavaa kaasu jalkaa sinne. Eli Helanderia 7 joukkoon pistetään tavoite muistiin ja tarkistetaan sitten 5 aikaa, että mikä on lopputulema. Numero 11, Joni Oksanen, autoliitto Kangasniemen osasto. Ja kartturina sitten Jarmo Oksanen, autoliitto Kangasniemi. Ja Renault Clio 1.6 lähdetään matkaan.
yhteistyökumppaneina Arskan rallitalli, paita paino ja kone Honka Oy. Starttaamaan Severi Palomäki kantamaan urheiluautoilijan kartterinaan Santeri Palomäki ja autona Mini One, autokunta numero 12. Ja yhteistyökumppaneita Jämin Rahti Palmi Oy, Kankaanpäin palvelu Oy, auto- ja konekeskus Kankaanpää, sähköliike Sillan Mäki Oy, Vihun kone urakointi, Rantakadun maan siirto, Reinasenter Kankaanpää ja konehuolto Markku Kujala. Ja näin siis aivan ensin kuluttua numerolla 12, Severi ja Santeri Palomäki. Kyllä on hyvän näköinen ralliteksti tää Mini. Näin niinku henkilökohtaisena mielipiteenä kerrottakoon. Jaosunta numero 13, ei pääse matkaamaan, jotenka hypätään 14. Jari Puttanen, Hankasalan nuoren autoilijoista, kartturinan Juha-Pekka Suuranen samasta seurasta, ja autolla sitten Mitsubishi Lancer E-Vitoinen. Tavoitteita on varsin hienosti laitettu, nimittäin maaliin on tarkoitus päästä. Yhteistyökumppaneena Konetyö Puntanen Oy, Urkoisten autokorjaamo ja toiminimi Mika Suuronen. Kyllä on hyvä tavoite toi maaliin pääsyt, nimittäin sekään tavoite ei ihan kaikilta autokunnilta tule tänään mitä suuremmalla todennäköisyydellä onnistumaan ja toteutumaan. 6 EK:ta edessä ja niissä ehtii kyllä tapahtumaan ja sattumaan yhtä kuin toista, mutta toivottavasti mahdollisimman moni sadasta 8 matkaan startanneesta saadaan myöskin takaisin tänne Heilman torille kello 5 eteenpäin maaliin. Mutta sitten numerolla 15 matkaan ajari Piironen Lahden urheiluautoilijoista kartturinaan Jukka Jämsen Jyväskylän urheiluautoilijoista ja Renault Cliolla. Yhteistyökumppaneena Grano Diesel Oy, Maaten autolasikeskus, BHB Concept Oy, Miken automaalaus, Esa Virtanen. Ja rallin junioreiden SM-pisteissä Ajari Piirore on muuten 654 pistettä ja kolmanteen sijaan ei ole matkaa kuin 4 hongoa, eli jalkaa suoraksi sitä oikean puoleista pedaalia, kun painaa, niin katsotaan mihin se tänään riittää. Numero 16, kuskina Tomi Huttunen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat ja kartturina Janne Koskinen, Hämeenkyrön urheiluautoilijat, Suzuki Swift Sportit. Saavutuksista tältä kaudelta kolmasta luokkavoittoja laitetaan toinen sija, eli siellä on voittokokemusta oikein kunnolla. Tavoitteet siis luokkavoittoja auto ehjänä maaliin. Yhteistyökumppaneena auto Eroste, kuljetusliike LA-SA, Savonlinnan Saneeran palvelu. Kyllä tuota Suzukia voisi kuvailla adjektiivillä sähkä. Ja sitten numerolla 17. Timo Karhinen, Keski-Karjalan urheiluautoilijat ja kartturinaan Essi Hostikka, Lappeenrannan urheiluautoilijat ja Honda Civicillä
Timo ja Essi nyt sitten starttaamaan. Ja saavutuksista mainitaan täällä muutamia pyyntöjä. Tavoitteena päästä maaliin hyvällä sijoituksella ja yhteistyökumppaneina Parikkalan Pärin, Parikkalan autotarvike, Ulkoviimeinen Metallinen, Auto, Mestari, Tärkkitalinen, Rengas, Korjaamo, S. Koronen, Lahtela, Highland, Special Core. Ja tässä kartturi on vaihdettu nuorempaan ja kevyempään ja kysytään nyt tässä, onko voiton avain tänään. Todennäköisesti, saat nähdä. Ja numero 18 Tomi Jutila, autourheilukerho Jämsän ry:stä. Ja saman seuran karttori Tuukka Ulvila ja autona Renault Clio. Ja saavutuksena rallin juniorisarja Kouvolla luokka 3. Kakkonen luokka 3 ja kiekkorallissa luokka 2. Tavoitteena 3 sakkiin ja alueen mestaruus Italeille sitä kautta. Yhteistyökumppanit Jokivarson merkintä, Jokivarson auto Huoltomaan, Kirto Puuha ja MVI Rakennus. Jutila, Ulvila matkaan ja autokunta numero 19 Kiiro Litjo, Kyrön seudun urheiluautoilijat ja kartturina on Topi Kärkjoki, Raision urheiluautoilijat ja autona Skoda Fabia. Tuo tavoitteena on maaliin pääsy ja yhteistyökumppaneina kuljetusteet kujalla Oy, Iipois, Team Oy, Oy, kuljetus SA-keskuksen Oy sekä Portaalla Oy, Karnas ja Karnetter. Tuostakin löytyvän onnellisen tuosta hevosvoimia tässä kohtaa. Kyllä, äänet on komeet, kyllä kiertämättä. Valtion sähkeen tässä ihan lähtö suorallakin. Ja numerolla 20 matkaan Marko Laurinen, Action Sport Club ry:stä. Ja kartturinaan Jari Saksinen, Hyvinkään urheiluautoilijoista ja autona Peugeot 206. Ja yhteistyökumppanina Rami Ren, Sherman Oy, APV Nosto ja Kuljetus sekä Vantaan Auto Korjaamo. Ja puolivallattomasti harrastavista kuskeista on kysymys. Mutta mitenkö hän on ilmoittanut, että harrastetaan puolivakavasti, niin meneekö myös niinku reilöiden puoli kovaa? Jaa, senhän me näemme tuossa muutama erikoistukseen jälkeen. Älä laske, jos sä myöt kiinni. En laske. Mä lyön lasin rikki. Ja seuraavana lähdössä Renault Meganella autot numero 21. Teemu Koru kuljettajana Jyväskylän urheiluautoilijoista ja karttorina Ville Suokas autourheilukerho Jämsän äijistä. Tavoitteena maaliin pääsy ja hyvä päivä, vaan tää selvästi hyvä päivä. Yhteistyökumppaneita Kille Yhtiö, Kylmä ja Korikkonevolta J. Pokkanen, Point S. Tuhmi, Sepan Jyväskylä. Ja näin Meganen matkaan ja seuraava ranskalainen lähtö viivalle. Citroën C2 ja autokunta numero 22. Saku Tiainen Valkealan urheiluautoilijoista ja saman
muista mainittakoon, että muutama hyvä sijoitus on tullut ja tavoitteet on ajan hyvä kiveä tulla ehjänä maaliinulle. Yhdessä kumppaneena koulutuskeskus Salpaus ja MK-rakentaja. Ja erityiskiitos kaikille harrastuksessa mukana oleville lähtee myös samalla. Ja kerta koulutuskeskus Salpaus heitä on myöskin tukemassa, niin sitten voisi kuvitella, että tuolla EK3:lla Salpauksen nimikko EK:lla, niin tulee tämä auto enemmän erityisen luja. Ja numero 23. Kuljettajana Ismo Martiskainen Joensuun urheiluautoilijoista ja saman seuran traktori Erkko Painikainen matkaan ja autona Renault Clio 1.6. Ja huomioitavaa tässä on se, että tämä on vasta autokunnan 8. ralli ja paras sijoitus 2018 SM-Itarallin luokka 2. Ja alueen mestaruus Itä-Suomesta alueen 3. V1600 luokassa. Tavoitteet tehdä hyvä suoritus, lähdetään ajamaan omaan kisaan ja katsotaan tulos maalista. Yhteistyökumppaneena Lieksan talotekniikka Laakkonen. Lieksa Itä-Suomen konepalvelu IHK, Metallin väritys, LVS Kurkinen, LST Säiliö, Koralta Lieksa, M-Graphics, Tähti Sauna, Lahtinen Koulu ja Moikoa, Maalaisen tasoita Teikkonen, Karstikauppa.fi ja PTR Auto.fi. Numero 24, kuskina Joni Ylinen, Aavuuden urheiluautoilijoista, ja traktorinaan Janne Soukala, niin ikään Aavuuden urheiluautoilijoista. Autona Ford Focus. Ja yhteistyökumppaneena Urpasen Oy ja SY-huolto. Aika hyvästä pelistä vielä kuskien auto tässä kohtaa, että saa nähdä, miten käy kuuden erikoisuuden jälkeen. Ja todella kaarekki on auto tässä ihan sävyinen, eli nyt on niinku panostettu tuolla sisustuksessa. Kyllä, vieläkään maali haisee sitä. Katsotaan kohtaisesti pakokaasulla. Ei muuta kuin hyvää rallia. Ylinen Soukkala ja nähdään sitten viiden jälkeen. Numero 25. Ville Topola Mäntsälän moottorikerhosta. Karttorinaan Mäntsälän moottorikerhon Jussi Pekka Topola. Ja autona Renault Clio 1.6. Ja yhteistyön kumppaneena Vaanus Oy sekä vaihteisto huolto.fi. Täällä aika jo katselee, että tuota kohta kun voit pitkä ne kasvaa, niin saa ne yhteistyökumppanina Finsweet Oy, Turku on muuten hyviä, Finlandia Candy Oy ja Steral Oy. Tuosta ensimmäinen ja viimeinen tuolla Marjaniemen suunnalla ja sitten Marjaniemestä matka jatkuu tuonne Sysmään päin. Tauko Hartolassa, totta kai Jari Pekassa.
ja sieltä sitten Marjoniemeen ja takaisin tänne Heinolan kauppatorille, jonne ensimmäiset autot saapuvat 5 eteenpäin. Joten tiukka päivä on tulossa ja erikoispikataipalien mitat ne vaihtelevat 6 kilometristä reiluun 14 kilometriin, joten ihan täydellinen päivätyön tänään. Joutuvat kuljettajat karttureineen tekemään. Huolto, se on Järpekka asemalla Hartolassa 3 pikataipaleen jälkeen ja viimeinen EK tuolla Marjoniemen suunnalla EK6. Se starttaa hieman ennen 4:30 ensimmäisen auton osalta. Autokunnan numero 29, Juha Karkia, ohjelman tilannut urheiluautoilijat ja karttorina Petri Kivioja, Valkealan urheiluautoilijoista ja autona Nissan Almera. Ja saavutuksesta sen verran, että Rally Profin mestaruus 2014 ja vetomies V1600 voitto 2018. Ei sijoitus tavoitteita tällä autokunnalla, vaan sijoittaa ajaa maaliin ja nauttia harrastuksesta. Sehän passaa, ei muuta kuin rehtiä kisaa sinne. Ja numero 28. Tampereen urheiluautoilijoiden Timo Kangastie, karttorinaan Lassi Lainen, Urjalan urheiluautoilijoista ja autona Focus, autokunta numero 28. Ja tavoitteena on ajaa maaliin ja saada kokemusta. Yhteistyön kumppaneina Aatella 8 päivä, teippaukset.fi, fysioterapeutti Tanja Pätinä, Pauli Lautta.fi, Lankkapojan Paala, Patron Oy, Nordic Fishing, Racing Peak 87, Free Laskutus. Ja muuta mainittavain on viime viikolla ajettu kovasti vesikentillä Helsingistä Tormioon ja vesikentillä MKPA vuotta. Tämä on auto kuntalien. Ja autokunta numero 30 seuraavana starttiviivalla. Kuljettajana Mauri Kaljunen Imatran urheiluautoilijoista ja Mika Lampere Imatran urheiluautoilijoista sitten kartturina ja Aura Volkswagen Polo. Ja tavoitteena on maaliin pääsy tänään yhteistyökumppaneena taksikko, kunnostajapalvelu Garen O, Contact Oy, Tekno Safe, Metsäkone Sjöholm Oy, Imatran mainoslahja, Jukan lasipalvelu Oy ja PFB Betoni Lattia. Ei muuta kuin raskasta kaasu jatkaa vaan sinne. Ja tässäkin autossa on ollut myös panostettu näin kurvakaaren väriin suhteessa tämä ulkoväri. Tyylistä, erittäin tyylistä. Ja
saavutuksen tuosta voitot edellisistä kisoista ja tavoitteena tietenkin voitto myös tänään. Saa nähdä, kuinka käytetään muutama muuta, niin kannattaa tavoitteena. Yhteisö kumppaneita L.H. Kuotereina, Mestari, Konevalkoinen, Pertola ja A.E. Opis. Ja muuta mainittavaa numeroa 38 kohdalla, sanotaan, että Tartturin poika ajaa sitä numeroa, että Jäsenten välistä, se on nyt sitten autokunnat 32 ja 38, mikä on välikin keskinäistä taistoa. Ja se on Skoda, tunnistin äänestä, autokunta numero 33. Jukka-Pekka Tanttu, kuljettajan autoliitto Kangasniemen osasto. Ja Kartturiraan Juha Kuparinen, autoliitto Kangasniemen osasto. Ja Aurora Skoda Fabia 1-4. Ja tavoitteena tässä podiumille pyritään yhteistyökumppanina A-Linnan alusten tai IC. Kannattelemme suoraan mukaan Mikkeli Kohalta Kangasniemen kohteella. Sport PC, Kuuttori, Soori, Kuusten Jyväskylä, Kuusme ja Kuula, Kuorot, rakennuspalvelut, Joni Pietarinen ja Jeff Kastasmieni. Ja tiimiseikkailuja voi seurata Interbellin kautta online Facebookissa ja Instagramissa. Autokunta 34, Markus Latvanen. Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat ja kattorinaan Juho Lappi, autoliitto RMN osasto ja autolan kissan Mikrakikka. Tavoitteena mainitaan tulossa ja ulos joka tapauksessa minilehteen. Tämähän on hieno tavoite. Yhdessä kumppaneena huolta on NKK, Ketsus, Oy ja AM Sport. Mutta tulee kahdeksasta autokunta hankkeessa. Mä tykkään erityistyö tästä Lappasen ja Lammen lähtökohdasta, että tulos sai ulos. Ja saa suoraksi. Ja se oli teille tiedossa, että kannattaa laittaa jo valmiiksi. Sitten vaan loppujen lopuksi katsotaan, että mihin kohtaan artikkelia. Ja numero 35. Petri Ossanen. Lohjan urheiluautoilijoista ja kartturina Marko Stenberg, Vihdin urheiluautoilija Volkswagen Polo 1-4. Muutamia palkintosijoja on tullut saavutettua ja tavoitteena on tähänkin maaliin päästä. Yhteistyön kumppaneena Länsi-Uudenmaan Tanssi, Kuljetus Oy, Mespa Oy, Moto A Oy ja Ryhän Rock Oy. RPG-muovitöitä unohtamatta. Juha Järvisara, Orimattilan urheiluautoilijat ry ja kattorinaan
Ville Kantaluoto, Lamminurheilu autoilijat Ford Fiesta ykkösellä. Yhteistyökumppanen autoja korjaa Kantaluoto ja SKV Autotalo sekä Saksalan Teboi. Onko Saksalan Teboilla hyvä kaupa? On. No niin, siellä heti hyökätään, että kyllä Saksalan Teboilin kaupa on suunta. Ei muuta kuin hyvää rallia vaan. Otetaan vertailu.
Anssi Autio, korpilainen urheiluautoilija. Kattorinaan Sakari Lappalainen, Laukaan moottorin miehet. Ja autana heillä Ford Fiesta R2. Ja saavutuksista muutama luokka voittojunnuessa. Sarjan työtä 7 tällä hetkellä. Kyllä näin on. Tavoitteena tietysti luokka voitto. Yhteistyössä tuoneena asiakuntapalvelu on S-Mäki Oy Autoagentti. Ja siitä Oy MJ Koneistus Auto Siksi tulevisi Joni Lipponen, mikä välein matkaan laitetaan, niin tuolla hieman ennen yhtä
viimeiset autot reitille lähetellään ja autot palaavat maaliin tänne Heilan torille nyt sitten viiden aikaan ja viidestä eteenpäin. Mutta lähdetään nyt pakkaan autokunta numero 49, Marko Lievonen Imatran urheiluautoilijoista. Ja saman seuran Toni Ovakka kartturina ja autona toivottavasti tarve. Yhteistyön kumppaneja Imatran töihin ja meitä sitten Imatran tuotteen Esko Oy. Okay. Matias Ottonen, Hanna Kamenon urheiluauto.
ja kartturina Ari-Pekka Siekkinen. Hankasalon urheiluautona vuoteen Escort RS 2000. Saavutus kustakin tyhjillä jalkoina komittavasta kirjahyllyllä. Mainita. Siellä Rova on ottanut jo kysyä kirjaa. Kysyä kuuluu, että minkä värite ja onko tuohjelmaa. Yhdessä kumppanina TSK Energia Koura Kodonoton Kuori Kouvanon M-Kohtainen Oy Savo Matti Reisat Valtu Mette Hankakarvi Vankala Luova johtaja Ville Jalkanen. Vaini helppoa tietää, eli tässä saattaa olla nyt teidän päivän luokan voittajien kyllä. Veeti Toivola, Pengerjoen urheiluautoilijat.
Katsorinaan ja Mari Kumpunen, Pengerilön urheiluautoilijat ja Autona Opel A. Tavoitteena näitä autokunnalla yhteyttä kumppanina vuoden saavassa mikroon maakuntamatkailun kumppanina taivaalle ja tilaa Suomessa rakennuksen autoilun näyttäjän todettuja rentäkuntun auttu, näyttäjän valtuun kohtaan, kompaa logisti, rakennuksen palvelu. Kolme perään, kuten perään, työ tullut kaaja OP, etäjää Pessa. Reilusti yli puolen välin on jo kilpailijat reitille saatu lähetettyä ja seuraavana autokunta numero 60 Jani Riimu Mäntyvaaran moottorin kerrosta ja katsojana hänellä Niko Kallio Mikkelin urheiluautoilijoilta autona BMW 328. Noin 3 varttia tässä vielä autoja lähdellään matkaan ja sen jälkeen kaikki pirssit ovat tien päällä pois ja toivottavasti mahdollisimman hyvällä prosentilla autot palaavat ehjinä myöskin tänne torille ja ensimmäiset autot saapuvat noin kello 17. Viimeinen EK-numero 6 taittaa tuolla Marjoniemessä vähän ennen 4:30 ja sieltä sitten autot tulevat tähän maaliin. Palkintojen jaot me suoritetaan sitten tuolla kilpailukeskuksessa, koulutuskeskus Salapauksessa illalla. Ja autokunta numero 61, Santeri Mäkinen, Pengerjoen urheiluautoilijat ja karttorina Emmi Toivola, Pengerjoen urheiluautoilijat, autona Honda Civic tai F. Numero 64,
Joonas Juupajärvi, Valkaron uuden autoilijoista, ja kartturina Petri Juupajärvi, mikä Valkaron uuden autoilijoista, ja autona Volvo 240. Saavutta mainittakoon jääratat, noin 2018 on tuloinen, josta Aperin autoilijoista viitoinen 2018. Saavutuksia niin paljon, että jos nyt luetaan, niin ollaan vielä paikallisen päästäkin täällä. Ja muun muassa Saavipäkin S-sarjaa A-pointteen, ja yhdessä kumppanina ES-rautaan tietoa siinä kurissa paikallisen. Ja heillä muuten rallitallilla omat sivut löytyy verkosta. Juupajarvi.com, käydään katsomassa. Numero 66, Jari Ikonen Mikkelin urheiluautoilijoista, kartturinaan Petri Seppänen niinkään Mikkelin urheiluautoilijoista. Ja autona heillä on Civic Type R. No niin, ja tavoitteena mainittakoon toteuttaa ensimmäisestä soravasta rallista opittuja asioita tässä toisessa soravasta rallista. Yhteistyön kumppaneena JP Huolto Palvelut Oy, JTP Oy, Helpor, JN Motor, Etelä-Savonlain, Miten Lasso, Mikkeli Alkan, Mikkeli Juniper, Huolta, Etelä-Savon, Alo, Turva. Ja uutta mainittavaa, toivottavasti Imolla on hyvä mieli. No, toivottavasti hyvää rallia. Hyvää rallia teille ja toivottavasti jo mieli on hyvä myöskin päivän päätteeksi. Tehdään parhaamme ja katsotaan, mistä tänään riittää. Avokunta numero 67, Esa Kirjanen ja seurana Lahden urheiluautoilijat ja Jussi Syväranta Lahden urheiluautoilijoista kartan lukijana ja heillä autona Ford Escort R-Toiminen. Ja yhteistyön kumppanina Kivi Apu, Oy, Nostoja Kuljatu, APV, Säterä, Oy ja S-meeninki ja autokunta numero 71.
Jenna Tyllinen Anjalan Kosken urheiluautoilijoista ja Jani Nieminen Anjalan Kosken urheiluautoilijoista lukee sitten tuottia. Ja Honda Civic RTY. Tavoitteena päästä maaliin nauttia kilpailusta uudella autolla. Yhteistyön kumppanina Ingeroisten laatu osa, Ruska Kone, projektiturva Lammin kanssa Motorsport ry:llä, Markku Pakkanen, Pyttä Oulu, Tuklas, Anjala Kosken Rennas, Media, Maja, Aavola Kark, Kari ja Maalin Maan rakennettu. Kiitos jokaisen autojalle tempparille Orimattilan kaadon jälkeen, että olet takaisin viivalla. Terkkuja Juhalle ja Iikalle huoltoon. Saa nähdä kuulevatko ei näin kaukaa tehdä. Kyllä. Ja Jenna Kyllinen muuten tämä rooli päästeli 2.1. Eli ykkösnaisia. Ja sitten 72. Hanna Yrjölä. Lahden urheiluautoilijoista Tomi Siurua Raahen urheiluautoilijoista kattorina. Ja Auran BMW 325. Tavoitteena on päästä maahan ja pitää hauskaa yhteisen kumppanina Kulmar Kory ja Lahden rautalaiskeskus. Tämä jäi tuossa tavoitteessa vain epäselvästi, että päästä maaliin ja pitää hauskaa se maalin tulon jälkeen vai? Niin, tähän emme tiedä, onko sen jälkeen vai onko jo matkalla oikein kova hauska pikaa. Ralli on hauskaa ja rallin jälkeen voi jäädä Heinolan pitämään hauskaa ihan hyvin kyllä. Heinolan keskusta tarjoaa siihen paljon mahdollisuuksia. Jere-Pekka Rallin vuosimallia 2018 hyvässä vauhdissa ja Rallin yhteistyökumppaneita tänä vuonna Jari-Pekka Westmack ja Mega-Auto, oma katsastus ja koulutuskeskus Salahaasia. Tässä kohtaa jälleen suuret kiitokset kaikille yhteistyökumppaneille. Ja autokuntanumero 73 matkaan Elina Valtala Vuortanen urheiluautoilijoista ja Pekka Pettilä Alavuuden urheiluautoilijoista kartturina ja Toyota Altesta RS200 autosta. Tavoitteena on päästä maaliin ja huoltoista vuotta sitten viimeksi ajettu, että ei muuta kuin aika vaan tervetuloa ralli ihmeelliseen maailmaan. Yhdessä kumppanina autohuolto Palttu, Neste Kuortanen, Bonnähtäri. Sekä koireen piti hoitavan tuota. Jussi-Pekka Tirkka Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijoista sitten kartturina ja Honda Civic RTY. Yhteistyökumppaneita Esa Tirkka Oy, Iikko Oy, Marke Ilunen Oy, Rengas Vesta, Vakeo ja Puhdistuspalvelut Oy, Greenback Brands, Lae, Kink, Laihian auto, Tarvike, Isäpyrö, Kiitettä, Huolta, Kyrö, Parkkuri, Kampaa, ja paljon erilaisia saavutuksia vuosien varrella niin rallissa kuin sprintissäkin, mutta kun on saavutusten pari myös täällä on. Thank you.
Upea Ford Escort RS2000 ja kuljettajana Esa Vuorio Väksyn urheiluautoilijat ja traktorina Arto Lappinen Väksyn urheiluautoilijat. Ja tässä autokunnassa täytyy huomauttaa, että yhteistyökumppaneissa on ainoastaan omat taskut sekä vasen että oikea. Ei muuta kuin hyvää rallia. Tulkoon voittakin sitten omaan taskuun. Ai se on se oikeakin tasku lähtenyt sponsoroimaan tänä vuonna? Joo, ei vasen oli viime vuonna ja molemmat taskut lähti niin sitten, että tuossa on 10 hevosvoimaa enemmän ihmiskoneessa. Lähtöviivalle autokunta numero 77. Kuljettajana Teemu Koivisto, Heinolan urheiluautoilijat ja kartturina Markus Lehtonen, niin ikään Heinolan urheiluautoilijat ja Mercedes-Benz 280. Siis autokunta San Remoranen luokkavoitto 2012 KRT Nuotti Kärin 2018 kolmas sija tällä hetkellä. Tavoitteena on ehjänä maaliin. Yhteistyökumppaneena koneuran voitti Lehtonen Oy Euroopasta vielä TV3.com Heinolan auto Purkaamo Vilko Oy kiinteistöluokkaus Lahdessa. Auto on rakennettu rallikäyttöön 2011 ja ajettu noin 40 rallia ja ratakisoja vielä 20. Eli melko kestävä peli on rakennettu. Hyvin rakentaa, niin se on sitten ihan kestävä. Ja kun itse tekee, niin tulee hyvä. Ja sitten, alkaako hulluutua Irän tulella numerolla 78, autona Lada 1600. Aimo Pakarinen, Heinolan urheiluautoilijat kuljettajana ja Jari Oksanen, Heinolan urheiluautoilijat kartturina. Ja saavut tutkistaa. Varmasti kyllä päästään sieltäkin maaliin. Ja sitten autokunta numero 79. Ja siellä kuljettajana Vilppu Kokko, Heinolan urheiluautoilijat ja Pertti Kousa, niin ikään Heinolan urheiluautoilijoista kartturina. Ja Chrysler Avenger on sitten autot. Kuten itse on maaliin päästy Lahti Historikralli toisessa vuodessa 2018. Ja tavoitteena on nautittelu maalin ajae. Yhteistyökumppanen autohuolto A. Aaltonen Ensisäästöpankki. Vuodesta 72 on tämä autokunta harrastanut autourheilua, eli melkein jo aplodien arvoinen paikka. Ja autokunta numero 80, kuljettaja Juhani Lehtinen, History Rally Finland. Kattorina on Pasi Haataja, Espo Motorsport Club ja autona Ford Escort 1600. Ja saavutuksista Lahti History EM Rallyn luokka voitto ja tavoitteena maaliin pääty. Pärisekö?
pitää lähteä nyt. Lähteä. Oh.
ja Veikko Kanninen karttoina Mäntsälän moottorikerrosta BMW Poppa. Tavoitteena on hyvä testi Saarimaan rallia varten. Mutta mainittamaan auto ensimmäistä kertaa numero 67. Eli yleisesti ajettu pikkuisen muualla tällä hetkellä aikaisemmin tai sitten suoraan mukilla. Ralli tästä paikalla. Kello ei vaan tykkää.
Tero Rönnemaa, Raision urheiluautoilijat autona, Citroen CS3. Thank you.
Mika Korpinski Kuopion urheiluautoilijasta ja karttorina Harri Luhanko, Autoliitto Kangasniemen osasto. Autona BMW M3. Ja harrastus on jo aloitettu 2001 uuteita hyviä saavutuksia on kuulemma tullut. Tavoitteena tänään maaliin nautittiin kierrosta ralli 7. Yhdessä kumppanina Transpaalassa ravintola Volta Mies, Volon Oy Ranskin, Ruotala, Pärynen, Rotomon ja Tuoden Koulun palvelu. Jarkko Sivo, Suomen urheiluautoilijoista ja kartturina Mika Makkonen, Nokian urheiluautoilija, autona Toyota Starre. Yhdessä kumppanina Jokilaakson autohuolto Oy.
Jansen-äijät ry. Traktorina Anne Jari Elonen, autourheilukerho Jansen-äijät ja autona BMW ja Ford. Kaikenlaista mukavaa edessä on meidän saavutuksessa. Tarkoittaa, ja tavoitteena on hurja illalla taulu. Saa nähdä, onko taulu huoma odottamassa jo kotona. Katsotaan. Kyllä tänään saunaan pääsee, se on kuitenkin lauantai. Voisi olla vasen ja oikea kanssa tälläkin autokuutella. Sitten polkarissa.
turvallisia kilometrejä, mutta nopeita sellaisia Virtaselle. Ja viimeisenä matkaan saatellaan autokunta numero 108. Kuljettaja Asko Järvinen, Lammi urheiluautoilijat. Kartturina Tuomas Jaakkola Päijät-Hämeen urheiluautoilijat ja autona Toyota Starre. Ja tavoitteena on ajaa ehkä kisa ja saada hyvä sijoitus. Varastojen sähkö Oy, autohuolto, Ahonen, Sari Tupa ja Varastojen sura. Ynnä muuta. Muun muassa Elfi, maanrakennus, Ahonen, muiden lähikuljetus, autohuolto, Vialainen ja Laajapaja. Ja siitä kun lähettäjän lippu heilahtaa, niin samalla on saatu sitten näin autokunta matkaan numerolla 108 ja kello 17. Silloin alkaa maaliin pikkuhiljaa putoilemaan sitten autoja tänne torille, joten tervetuloa takaisin. Nyt vielä purkuautoa perään. Tämä purkuautohan todennäköisesti jää sitten illalla purkamaan tuon torin rakennuksen. Toivottavasti. Ja näin on sitten autot matkaan lähdelty ja me tapaamme seuraavan kerran kello 17. Ja 6 EK:ta on nyt sitten autoilijoilla ajettavana läpi. Ja mielenkiintoista nähdä, että minkälaisia tuloksia siellä nyt sitten tulemaan pitää. Nyt aurinkoista mukavaa lauantaista iltapäivän jatkoa ja tavataan siis kello 17.